mä itse tykkäsin niin paljon tehdä tällaista roolia, että kun tutella erilainen kuin mitä mä oon, että se erilainen hahmo. Se on koskettavaa, että se tuntuu, että okei, että mä voisin ymmärtää häntä, jos mä näen häntä hänen tässä meidän elämässä. Mä yritin laittaa itteni Husseinin vastapäätä ja mä niin kuin mä puhuin siitä Husseinille ja yrittää ymmärtää, mikä sillä on haastattelu poliisien kanssa, niin sanotaanko näin, että mä ehkä vähän eläydyin liikaa, koska jälkeenpäin meni vähän shokkitella. True story. Joo. Mun yksi kohtaus, kun mä olin toi Katarinan kanssa, kun hän vetee nuori miehet, ihmiset, jotka on tullut tänne pakolaisina ja on ollut vastaanottokeskuksessa, niillä oli melkein samanlainen tarinoita. Ja myös se hirttikohtaus on välittömästi. Se, missä mä metsässä juoksintelen. Sekin on totta.